а потом по бабам. Knives only. Halpaka nippasta. Бывал точно. Ну и чё тут? Ну что, неплохой день, господа. Ei tätä voita No leipää. firearms. Что тут за хуйня? Mitä kana? Буду бить аккуратно, Knives ready. но сильно. Onko ei kullu ikoin olmus? Aina mi kulle lopnu uppe päällä kuhken. Tiellä. Te. Ei. Paatsika muu. Joo, me ahkan. Kenellä pahtsa? Tää on. So, mä takin pahtsa. Ei vitsin 3 tuhti. Joo. Te. Aikana se vertti tuolla. Joo, ja. Mikä olikit? Muista nyt. Stora bissoa kullunut kuhkaas. Niin kannanut kuhkaa tohkaa uhteen sämsäjien. Jäältä vainit. 3 johtia ohtsia meetreitä liiret. Tehonmai. Joo, tähän suhteessa. Mieltä se pissyit. Jolla mä niillä makkakin suotsi. No kun tässä torauhaa otan ellem. Ei vain muu. Helgrikväilet pauhkana staplums. Tiedätkö, se manee nubbelet sitä koftista liikkaa. Ja ruossa ootsakas just kun kaiken muu paatesta. Kostella ruossa se muu paate. Toulu.
Tiedä mä en jäkkä vaisa, että se ei kullu muu, kun mä vaatin pirra kärkkeä. Tää pohtaa olmuus. Oi, no kok mihki. Teekö raike? Tiedätkö soit pohtit? Juhtsti vähän vaaseliinna pahti. Tuolla rassalas. Ja min kullut olit? Kullukaap meikä. No Johan Tietlä saat. Kosta lehtä holmu. Kulli huussua ja... All right, so we got bear, and now we have goddamn scavs. Pohtspellet. Voitaisiin olla vaan vähän lakapun. Eipä tiedä, mulla tappe. Хуярь медведя! Ne pohtaa rossalas volje. Nubbelako tää hiussa sisti? Tuoppele nubbi. Ei mä ookaan tahka. Älä vaan kapsa toppe. Bastard! Astavalta putsokka. Käykö taluutta halmasta olemaan? Ei sen se mihku vältit. Lähti järjetä kuoktaan haalepaka raafi. Hold your fire! Weapons hold. Ну ничего.
Скупщику все продам и заживем. Weapons hold. Шкура цела уже неплохо. Ваня, Нормально. там. Охуенно сейчас поживим. Knives ready. Ну и что тут? Живем, пацаны. Ну чё, попадос вам тут всем, залетные. Ne, vältti vähän dokkarit. Ну и что тут за хуйня? Заебись, удачно зашли. Tai jointaa fuonnuta ja. Опачки. Aina mitä meinäpä tahkata kohtas. Ща к барыгам, а потом по бабам. Knives only. Halpaka Один другом nippastella. бывал точно. Ну и чё тут? Ну что, неплохой день, господа. Ei tätä muita No lepää. fire Что тут за хуйня? Niin tahkana. Буду бить аккуратно, Knives ready. но сильно. Weapons hold. Eipä tahka meitä. Heipä meininkä tasaisjärvet. Nähkö epäillä kuitenkin, että me eipä haluaa nippaistella. Ну чё, попадос вам тут всем, залетные? Ну чё, пацанчики, ну-ка поехали сюда ко мне. Есть кто нет? Älä kerro. Kato, mä ne tein vai muu. Tuhaa jo.